Moikka ja hei, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon saanut vieraaksi tamperelaisen huippuvalokuvaajan Mia Surakan. Tervetuloa kanavalle. Kiitos. Jännittääks? No ainahan tää. Hyvä, hyvä. Eiköhän se siitä lähde. Ihan perinteisesti, niin mehän ollaan ihailtu sun valokuvia lähinnä nyt Instagramissa. Oot tosi upeita kellukojukuvausjuttuja tehnyt. Me palataan siihen kellukojuun tämän videon lopussa. Miten sä, Mia, määrittelisit itsesi luontovalokuvaajana? Mä oon lintukuvaaja varmasti. Eniten postaan lintukuvia, mutta kuvaan kyllä kaikkea muutakin. Eli nisäkkäitä tulee kuvattua ja sitten ihan maisemaa ja kukkia ja vähän taidekuvaa ja kaikenlaista. Mutta käytännössä niin kun pääfokus on linnuissa. Joo, kyllä se nyt siihen on näköjään mennyt. Okei, selvä. Ei huono. Linnuthan on tosi kaunis eliöryhmä ja siis niitä on. Niitä on sillä tavalla ehkä helppo havainnoida ja helppo kuvata sitten. Vaikka Joo. Ei se lintukuvaaminen nyt kuitenkaan mitään ihan helppoakaan ole. No ei, siis siitä se varmaan lähti, että lintuja kuitenkin tosiaan on joka paikassa, että niitä oli niinku hyvä aloittaa kuvailemaan ja sitten tämähän on mennyt nyt semmoiseksi aika paljon suunnitelmallisemmaksi nykyään kuvaus, että aluksi kun vaan räpsi vähän niin kuin kaikkia lintuja, mitä sattui näkemään, niin nykyään tulee aika sillain projektiluontoisia suunnitelmia tehtyä, että saa sitten vähän parempia kuvia. Niin, eli käytännössä harrastus on imassut sut ja nyt ei ehkä ihan riitä, että saa joku lajikuva, vaan pikkusen haluaa hieroa sitä tai vähän niin, etukäteen fundeerata, että minkälaisia kuvia. Joo, kyllä. Kyllä joo, ja sitten niin kuin tietyt lajit on semmosia, että vaatii vähän enemmän taustatyötä ja vähän muutakin jalkatyötä. Niin, juuri näin. Paljon pohjustusta ennen kuin ne valokuvat syntyy. Se on totta, siis siitähän me puhuttiin Elmerikin kanssa, että aika harva ymmärtää, kuin paljon niiden kuvien taustalla on jalkatyötä tai opiskelua lajin käyttäytymisestä ja tämän tyyppisestä, että se on niin iso osa tätä harrastusta, joka jää käytännössä some-fiidistä kyllä aika lailla pois. Kyllä joo. Joo, ja sitten mua on kiinnostanut myös tosi paljon tämä naamioituminen. No niin, kyllä. Eli sitä en oikein alussa tajunnutkaan, että kuinka paljon se vaikuttaa siihen, että mitä kuvia pystyy saamaan, että linnulla on siivet ja ne lentää pois, kun ne huomaa sut, sitten pitää itse piiloutua. Niin. No, mitä se käytännössä tarkoittaa? Mä uskon, että aika moni kanavan seuraaja jäi heti kiinni, että naamioituminen, mistä sä oikeesti puhut? Mitä on naamioituminen? Siis joo, mulla löytyy aika paljon kaiken näköistä kamoteltaa, on sellaista ihan sanotaan nyt kamo-asukokonaisuus, lehväpuvut, ja sitten on semmoista pienempää telttaa, mihinkä voi sitten nopeasti pystyttää kuvaamaan, tai sitten löytyy ihan yöpymistelttaa, kuvaustelttoja, että mistä pystyy sitten yöpymään yön, ja sieltä sitten aamun sarastaessa alkaa kuvaamaan, ja sitten on tietenkin toi kellukoju-teltta kans, millä pystyy sitten vedessä myöskin menemään salaa. No mikä on semmoinen laji, jonka sä oot oppinut näinä vuosina, kun sanot, että tietyt lajit vaatii vähän enemmän niin kuin pohjustusta, niin mikä laji on nyt semmoinen, mikä on teettänyt töitä? Vai onko niitä niin monta? No ei, tulee mieleen tämä mun kotkaprojekti, että se on ollut aika monen vuoden projekti ja vaatinut vähän ennakkoselvitystä ja piti niin kuin ihan ostaa metsäpalsta. Okei, se lähti siitä. Tämä lähti niin kuin siitä liikkeelle ja tutkia, että miten semmoinen haaska perustetaan lain mukaisesti ja miten sitä pitää hoitaa ja mitä sinne pitää rakentaa, eli kojua. Ja sitten sitä pitää niin kuin pitää yllä aika paljon ympäri, siis talvikauden yli, milloin siellä kuvataan. Juuri näin. Et se vaatii ehkä aika paljon niinku työtunteja justiin. Aivan.
Joo, ja siis Kotka kojuun, no Kotka kuvaaminen ylipäätänsä on aika hankala yhtälö, mutta sitten voisi kuvitella, että Kotka kojun ylläpitäminen vasta työlästä onkin. Et joo, et on ei, se vähän. Ei Mia, mikä on luontovalokuvauksessa haastavinta? No se on mun mielestä justiin niitten, no lintukuvauksessa justiin niitten lintujen saaminen kuvattavaksi sopivalla hetkellä ja nättiin taustaan. Elikkä se vaatii niitä etukäteisjärjestelyitä aika paljon ja suunnitelmallisuutta ja lajin käyttäytymisen tutkimista ja montaa juttua. Siinä on työtä, joskuhan sattuu tilanteita, että yllätys, lintu on hyvässä valossa siinä nenä edessä, mutta aika monesti se ei käy niin tuurilla. Niin, just näin. Niin, pääsääntöisesti se ei käy tuurilla, vaan kyllä erehdyksen ja oppimisen kautta ne hyvät valokuvat yleensä lähtee niin kuin syntymään. No mikä sitten on luontovalokuvauksessa parasta? No se on parasta, kun on tehnyt paljon duunia jonkun asian eteen ja sitten asia loksahtaa paikalleen ja saa vaikka hyvän kuvan. Tai sitten myöskin niin kuin mun mielestä se, että jos vaikka mekin lähdetään tuonne yhdessä jokin mun paikalle kuvaamaan, niin se, että sinä saat niitä hyviä kuvia kanssa. Että jotenkin se onnistuminen siinä, mitä on yrittänyt pitkään, niin se on hyvä. Plus sitten jotenkin se, että kaikki tämä tapahtuu täällä luonnon helmassa, mitä tämä harrastus vaatii. Niin just näin. Se on aika tärkeää. Joo, siis se on muuten yksi semmoinen asia, että luontovalokuvaus on. Ja varsinkin siitä on semmoinen mielikuva, että tämä on aika yksinäisten ihmisten puuhaa, jotka siis tekee pitkiä projekteja ja tekee sitä itselleen tai yksin. Mä itsehän edustan hyvin pitkälti semmoista genreä, että mä haluaisin tehdä mahdollisimman laajaa yhteistyötä kaikkien valokuvaajien kanssa juuri tuon asian takia, minkä säkin sanot, että sehän tuo niinku suurta onnea, jos joku pääsee niinku mun paikalle kuvaamaan ja sitten onnistuu, niin en mä kuitenkaan niitä lintuja omista, niin miksi en haluaisi mahdollistaa ja jakaa sitä onnea. Niin. Joo, yllättävän paljon on kyllä tullut niinku tuttuja tätä reittiä, vaikka sitten tää on vähän semmoista yksinäistäkin puurtamista välillä, mutta sitten samanhenkisiä on löytynyt aika paljon tähän ympärille. Niin, se on juurikin näin, että samanhenkisten niin kun ympäröimänä on mukava puuhata ja sitä kautta myös oppii, että joku on jossain tosi hyvä ja sitten taas itse on jossain ehkä ihan kohtuullinen. Mutta mennään hei nyt tuonne vesille. Kevät on pitkällä ja me ollaan itse asiassa aamu vietetty jo kellukojujen kanssa käteni osoittamassa suunnassa olevalla lammikolla. Mia, sä oot kovan luokan kellukojuja ja ne kuvat, jotka sä olet julkaissut kellukojusta, niin ne on tunnelmaltaan ihan ainutlaatuisia. Mä ihailen niitä, kun mä katselen ja siinä on semmoinen levollinen tunnelma niissä kuvissa. Kiitos. Kerro vähän, että mitä pitää ottaa huomioon, kun lähdetään kellukojun kanssa tekemään ja miten tää kipinä kellukojuun syntyy sun osalta? Joo. Siis kellukojusta kuvaaminen on, no on se paljon samanlaista kuin muutenkin pilkojusta kuvaaminen. Eli pitää olla tosi rauhassa. Tässä tietenkin mennään veteen, mikä tarkoittaa sitä, että vielä enemmän rauhallisia liikkeitä, ettei kamera saa tärskyä siellä sitten niskaan. Niin. Eli rauhassa mennään vedessä ja hyvähän siinä on se, että pystyy liikkumaan. Eli piilokojussa normaalissa sä oot siellä paikalla ja et oikein pysty tekemään yhtään mitään sen eteen, että mistä se valo tulee ja missä linnut on. Et tämän kanssa pystyy vähän liikkumaan ja asettelemaan vaikka linnun ja auringon nousun kivasti linjaan. Ja sen verran, vaikkei sillä nyt tarkoitus ole niinku juosta tuolla ympäri järveä, niin kyllä sillä kuitenkin pystyy niinku sen paikan hakemaan. Ja aika paljon tykkään niitä kuitenkin sitten jäädä johonkin kohtaan odotteleen semmoiseen kohtaan, missä ne linnut ne oletettavasti sitten tulee olemaan. Aivan. Mites hei, tuolla kanavalla mä tiedän,
koska mä oon saanut jo kysymyksiä, että hei, et vau, että tota olisi hieno päästä joskus testaamaan. Sulla on firma, joka mahdollistaa kenelle tahansa kellukoju testaamisen. Kerro vähän firmasta ja miten nyt juuri sinä siellä pääset Miian kanssa järvelle. Aivan. Joo, on tosiaan tämän raventree.fi löytyy. Ja nyt tänä keväänä järjestetään Limingassa workshoppeja, jossa sitten opetetaan vähän, että miten sillä kojulla mennään. Meillä on käytössä siellä sellainen lampi, missä on muun muassa suokukkojen soidinmenoja ja siellä on vesilintuja ja eli sorsa. Sorsa-tyyppisiä, en tiedä vielä mitä tänä vuonna, ja kaalaajia oli ainakin hyvin viime vuonna paikalla, niin se on semmoinen optimaalinen lampi, sopivan syvyinen ja niinku turvallinen, ja siellä on helppo sitten aloitella testaileen, eli workshopiin voi tulla mukaan, taikka sitten jos tuntuu, että haluaa mennä itsekseen, niin on mahdollista myös sitten pelkästään ottaa se lampi käyttöön ja kellukoju ja kuivapuku tulee sitten siihen mukaan ja pääsee sinne sitten kuvailemaan omaan tahtiin. Tai sitten voi myöskin vuokrata kojun ja puvun ihan sitten omaan, vaikka ehkä omalle järvelle kokeiluun, että ohjeistukset tietenkin tulee sitten siinä ennen kuin päästetään vesille, mutta erilaisia mahdollisuuksia. Mulla on 2 kojua käytössä ja sitten Limingassa Raution Minnalla on sitten vielä 3. meillä, että sinne lampeen mahtuu 3 kerrallaan. Hmm. Eli Miian kautta sä pääset testaamaan kellukojua ja ei tarvitse aina sinne Liminkaan saakka lähteä, vaan mä uskon, että kun Miia asuu Tampereella, niin jossain siinä Tampereen lähimaastossa myöskin pääset testaamaan. Ja vaikka ollaan toukokuussa, niin ja sesonki on jo pitkällä, niin ei tämä sesonki ole mitenkään taputeltu, että oikeastaan syksyyn saakka riittää kuvattavaa. Syksyyn saakka joo, kunhan katsoo, että missä niitä lintuja on. Että. Ja syksyllä taas sitten, viime syksynäkin mä kävin, kun oli muuttolintuja taas liikenteessä, niin syksy on oikein hyvä aikaa kanssa siihen. Niin, juuri näin. Eli ei muuta kuin vaan Miian firmaan sähköpostia tai soittaa tai Instassa kaivaa Miian ja laittaa viestiä, että hei, mä haluan ehdottomasti päästä kellukojuun. Kyllä, se on hauskaa. Se on. Lämpimästi päälle vaan. Joo, todella paljon päälle, mutta se muuttaa, kun kerran on järvessä, niin sen jälkeen ainakin minulle kävi niin, että tajusin, että tää on ihan törkeen makeeta. Se on kyllä hienoa, joo. Nimenomaan. No, viimeisenä kysymyksenä, Miia, kysyn Elmeriltä hänen haastattelussa, että kuka on semmoinen luontovalokuvaaja tai saa nimetä myös useamman, joka innoittaa sua, joka antaa tavallaan semmoista inspistä. Saa laittaa tietenkin suomalaisia listalle, mutta saa myös mainita ulkomaan eläviä. No joo, mä en taida osata sanoa nyt ketään yhtä. Mä imen niinku vaikutuksia ihan tosi monelta suunnalta, että aika paljon seuraan tämmöisiä suomalaisia just, tai pohjoismaisia, jotka kuvaa tätä saman tyyppistä linnustoa kuin itsekin kuvaan. Ja oikeastaan tykkään seurata semmoisia, jotka kanssa tekee itse niitä kuvauspaikkoja. Eli tekee myös sen pohjatyön sieltä. Ja jos mä nyt jonkun mainitsen, niin Ville Heikkinenhän silloin kaiken näköistä viritelmää siellä kotikonnuillaan, niin on kyllä aika loistavaa työtä saanut tehtyä. Mutta ihan siis mun on tosi paljon nyt hyviä ystäviä, joilta mä kaikilta aina opin jotain, aina kun me ollaan yhdessä kuvaamassa. Että jotenkin mä vaan tykkään siitä, että vähän niin kuin yhdessä sitten niin voi kehittyä kuvaajana, että jakaa sitä tietoa vähän keskenänsä. Ja ihan siis myöskin arvostan sitä, että kun on jonkun kanssa kuvaamassa, niin nämä konkaritkin aina sitten antaa jotakin vinkkejä ja pystyy niitä hyödyntämään. Juuri näin. Siitä olen kyllä kiitollinen, että olen saanut aika paljon kaikkea tipsejä matkalla. Sehän se jutun ydin on, että kun on kokeneempien kanssa liikenteessä, niin korvat ja silmät auki, niin siellä sit pienet jutut näkee, että ai ne tekee sen näin. Sitten se aukeaa. Mutta Villestä on pakko todeta, että Villehän on kaksinkertainen Suomen mestari, eli voittanut 2 kertaa vuoden luontovalokuvakisaan.
hän on itse asiassa hyvin harvinaisessa joukkuessa, että muistinen mukaan 3 herraa on voittanut 3 ja Ville on voittanut 2 ja hän on nuori. Mm. Mä olen povannut itse asiassa julkisesti, että Ville tulee vielä voittamaan ainakin sen 3. tai 4. kerran, että hän on niin kyllä mielettömän taitava kuvaaja. Hänestä niin kuin Miasta varmasti kuullaan. Kiitos Mia, hei, että tulit vieraksi kanavalle ja oikein hyviä kuvauksia ja tsemppiä sinne Limingalle. Sä lähdet ihan kohta sinne. Mm, mutta kyllä, kiitoksia. Ja pitemmittä puheitta, niin kiitos kun katsoit tämän videon. Laita tosissaan Mia Instassa seurattavaksi ja seuraavaan videoon. Morjens! Moro!